Heurakassa on myynnissä ainakin tämmösiä 3D-palapelejä. On yksi semmonen timantti ostettu joskus pitkä aika sitten. Tän ostin itse asiassa viime kesänä, en ole vasta kerinyt kokoamaan. Moikka Stikru. Ja tosiaan tommonen Crystal Skull 48 palaa. Tässä on tommonen kolmiulotteinen, että tässä mitä muita täältä löytyy, niin on sitten jotain tämmöistä pöllöä ja kirahvia ja pupua ja jotain jääkarhujuttua ja jotain ruusumaljakkoa sun muuta. Eli ton tapainen juttu, jos tarkoitus lähteä kokoamaan. Katsotaan miten tää, miten helppo tämä on. On niinku ohjeet. Just follow order of the Bushle PC's shape. Elikkä joo, tossa vielä on tossa itse asiassa kaikkia muitakin mitä täältä löytyy näitä, niin näitähän on ihan älyttömästi erilaisia. Tähän sarjaan kuuluvia. Sieltä löytyisi kaikkea mielenkiintoistakin tuolta Eiffeltornia ja dinosauruksia, lasikenkiä. Paljon kaikkea kivaa. Tiedä, jos näitä voisi varmaan jostain netistäkin varmaan tilata. Semmonen puzzle juttu. Mitenkäs tämän saa auki? Mitenkäs tää nyt sitten menee jos... siellä on sitten kiinaksi. Vai miksi? Kieleksi tuo toinen. Eli sitten vaan ihan numerojärjestyksessä, koska tästä vaan pitäisi ruveta kokoamaan. Tällä ei ole mitään semmoista niinku sinällä ohjetta. Se on siinä se haaste. Täytyy nyt vaan kaikki levaattaa tähän. Pöydälle. Onko ei katoa yhtään palaa. Tähän täältä näkisi täällä mitään niinku numeroa edes näissä. Muodon mukaan kun tässä vaan pitäisi vaan yrittää saada nämä kasaan jotenkin. Mielenkiintoista. Sehän täällä mahtaisi olla Mä nyt yrittää järjestää jotenkin kuvan muodon mukaan, mutta mä jotenkin muistelen, että tästä on ollut siis se eka semmonen timantti, mikä mä ostin ensimmäisen kerran joku plus 5 vuotta sitten, niin siinä oli muistaakseni vielä numerot näissä paloissa, mutta tulee ainakin pidempi striimi tästä. Yrittäisi tämä saada nyt koottua sitten kohdalle. Mikähän voisi ottaa ensimmäinen ja kakkospala. Mielenkiintoista. Se on joku avain. Sitten siellä on myös joku tämmönen ruuvi. Okei. Jännä, että ei tässä ollut mitään muuta semmoista. Ei täällä paketissa ole mitään muuta kokoamisohjetta. Että menee hetki, kun yrittää etsiä ton kuvan mukaisen. Eli mihinkä suuntaan se kamera näkyy tuolta sivusta, niin tommosia tollasia osia pitäisi löytää. Tosta saada sitten tämmönen tosiaan ton näköinen kuvan mukainen 3D palapeli valmiiksi. Joo.
Kuulostaa hauskalta kyllä. Tervetuloa striimiin Merlin chat. Tässä saattaa mennä vähän pitempään, kun mulla oli tosiaan aikaisemmin vastaavanlainen, niin siinä oli ihan oikeasti numerot näissä jokaisessa palassa, niin sillä se helpotti, mutta on kiva ruveta etsimään. Mikähän mahtaa olla tuon näköinen, mikä tuossa ensimmäisenä on, niin tommonen pitäisi löytää näistä. Ja nyt on tosiaan se keksy kiveveistä voitettu facecami käytössä. Tosiaan on vähän parempi laatuinen. Muutin tuossa edelliseen striimiin verrattuna on tosiaan vähän valaistusta suoraan vähän. Se oli aikaisemmin vähän sivusta, niin se vähän paremmin nyt valaisee, että ei ole ehkä niin semmonen tumma kuva. Jos katsoo vodia viime kerralta toissapäivänä, kun mulla oli live päällä. Tuo tuonne pois tuo yksi. Sitten mä löytäisin semmosen. Mistähän mä löydän tuon. On mielenkiintoista kyllä, kun ei satu silmää. Paloja on niin paljon. Nämä jotkut tietyt palat on hyvin yksinkertaisesti. Tämä on ilmeisesti toi numero 30. Ja. Tuo on sitten mikähän palaa tämä voisi olla näistä. Varmaan 4-8. Voisi ehkä tietysti tavallaan vähän ruveta tuolta yksinkertaisemmat ja helpommat palat siirtää vähän syrjään. Mutta niinku, missä ihmeessä on tommonen. Onko se tossa? Tossa varmaan numero 1. Varmaan näyttäisi semmoiselta samalta kuin toi. Okei. Sitten mä löydän 2. Onko se, ei se voi olla tämä, ei ole ihan lähes tuo, melkein. Ei ole tuokaan, tuokin on hirveän lähellä samanlaista. Ja tässä on niinku referenssiksi itse asiassa vähän saman tyylistä etsiä. Ei ole. Jo toi. Missä heitossa on? Tuokkaan nyt ei näytä yhtään samalta. Sitten kyllä vituuttaisi, jos tässä olisi puuttuvia paloja vielä sitten jäänyt jos ihan alkupäästä. Niin tuokkaan käy. Moikkas karhukas. Siihen tuo 60 fps on niin kuin, ei yhtään tule semmoista, jos vaikka liikutan kättä, niin sitten kyllä nyt vähän ottaa tuo virtual screeni tolleen noin tuommoista, ei ymmärrä kättä, mutta eilen ainakin kun liikutti käsiä, niin se tosiaan ei tullut yhtään semmoista tämmöistä tämän tyyppistä efektiä oikeastaan, että se niinku katoisi se käsi haamuna pois. Se jotenkin toi resoluutio ja FPS vaikuttaa aika paljon siihen, että sitten se AI sieltä yrittää ottaa sitten sen taustan pois. Mutta missähän mahtaa olla semmonen kakkospalan näköinen pala. Tuokaan ei oo. Se. 2 . 2. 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
toikaan on. Varmaan tämä. Tämä tässä on kakkospala. Miten nämä nyt sitten mukaan menee yhteen sitten? Siinäpä on mielenkiintoinen dilemma. Minkä kohtaan tää pitää tunkasta? Noin. 2 ekaa palaa on kiinni. Sitten pitäisi löytää tommonen. Sehän se mahtaisi olla. Semmonen ihan oumallinen. Outo pala. Se tossa. Onhan se. Mitenkäs tämän saan sitten tähänkin? Noin. Tässä ei tosiaan tarvii mitään liimaa. Parempaa. Tää on hyvä siitä, että tää ei tarvitse tosiaan liimailla mitään, niin se silleen niinku menee aika sutjakasti paikalleen. 4. pala. Sattuko? Ei sattunut suoraan ihan. Tän tyyppinen, mutta melkein tämmönen. Olisiko se tossa? Voiko se olla tämä? Onko täällä varmaan toi? Tää semmoselta. Minkään väliin tää tunkistaa? Eikö vaan tohon? Saattais olla. Ja ihan kun ne niin limittäin menee noin 3D-palapelin palat, niin niin tukee toisiaan sitten. Okei, 5. Ton tapaiseksi muutun. Olisiko se tossa? Vois olla. Tommonen on nyt tämä. Aha, katoaa tuohon. Virtuaalisen screeniin. Se oli tossa. Pidetään tuo noin tietyn päin tuossa standardisti, niin mites tuntuu, että se ei ole ihan pohjassa? Onko siinä oikeasti tommonen? Siinä varmaan joku tommonen pieni lovi. Se oli 5. 6. Eiköhän vaikeeta olisi koota, jos tää laittaisi tosiaan takaperuisesti jotenkin jostain keskeltä lähtisi rakentaa tätä ja etsimään niitä paloja. Niin ilman noita numerovihjeitä, niin saattaisi olla aika kulmikas. Onko se tämä mukaan tää palo? Se nyt pakko olla niin lähellä sitä. Mihinkä kohtaan tää tulee? On se varmaan aika mahdoton kyllä, jos lähtee ihan ilman mitään vinkkiä rakentele. Tuo taisi mennä tohon. Ei aina kun tuossa sivussa on tuo kamera, niin kun mä täällä yritän katsoa, niin mä saattaa vähän kuvan ulkopuolelle mennä tuo, että yrittää enemmän tänne vasemmalle päin laittaa. Niin. Se oli 6. 7. Se on tommonen
toi. Nyt on erikoista. Onkohan toi? Näyttäisi aika tutulta. Mä menen siihen. 8. Ja tämmönen, mutta melkein tämmönen. Olisiko se tossa? On. Tää menee. Täh. Nyt on mielenkiintoista. Mitenkä tämä pitää tähän saada? Oliko se tohon? Okei, vähän pyörittelyä. Siinä rupeaa tulemaan jo Crystal Skullin hammasrivistöt. Siirrä ohjeet oikealle, niin voihan sitten testata tälläkin puolella toki. Voihan olla silleen. Voihan olla silleenkin. No niin, nyt sitten lähtee paloja häviämään. Mikäs se oli? 8, kun se oli äsken. 9. Nyt se vaan tietysti välttämättä ei saa näistä kuvista ehkä selvää striimiä. Minkälainen muoto sieltä pitäisi etsiä. Mutta olisiko se tossa? Varmaan tulee tohon sitten. Onko siinä on. Se oli 9. 10 palaa tommonen. Melkein tämmönen, mutta pikkusen erilainen. Voisiko se olla toi? Varmaankin. Mihinkä väliin tämä pitää tökätä, ei mitenkä päin? No. Onko tää mukaan oikein? Näyttää samalta, mutta voiko täällä olla vielä toinen samanlainen? Se ei voi olla tämä, kun tuossa kuvassa on yläpuolella on toi. Se on tämmönen, mutta himpun verran erilainen. Tuokka. Hirveänä on samanlaisia paloja tässä. Se voi olla tuokkaa. Ja toikaa. Väärään suuntaan. Toki on niinku saman tyylinen, mutta ei ihan. Näkyy, että se olisi semmoinen jännä. Taas, missä ihmeessä se voi olla? Toikka ei oo sen näköinen. Tämän vai?
Parempi näkee tuon. Joo, okei, niin. Joo. Ei voi olla tuokaan siis. Tämmönen, mutta pikkusen tuo alalaita pitäisi olla erilainen. Ja pitäisi olla siis semmonen kulmassa semmonen viisto. Toi ei voi olla, kun tuon väärinpäin toi yksi. No, onpa se nyt vaikea. Tuo on väärään suuntaan. Toikin on väärään suuntaan. Tuo nyt on ihan erinäköinen. Siis tuo 10, niin missä noista kuvista on semmonen pikkunen lovi tossa kulmassa sitten? Minä en löydä. Menit just kattoo. Pöydän reunalla. Toi ei oo. Toi on lähes samanlainen, mutta se ei oo mun mielestä semmonen samanmuotoinen. Tääkin on vääränmuotoinen. Toki on väärään suuntaan. No on niinku nyt semmosia, mitkä ei oo semmonen. Joka ei oo. Tuo on vääränlainen, siltä puuttuu tuo natunen tosta. Ei voi olla tuokka. Onpa nyt vaikea. Mäkin on niinku saman tyylinen, mutta siitäkin musta puuttuu tosta semmonen. Suuntaista kameraa pitää. Tosta pitäisi olla semmonen, kuvassa näkyy semmonen. Semmonen jännä. Se on selvästi viisto. Mä sitä tietysti koittaa, että onko siinä nyt vaan kuvassa virhe, niin koittaa rakentaa, mutta se oletettavasti on tohon kulmaan, niin se ei siihen mene. Se on liian iso. Se ei ole toi pala. Tämäkin pala on vääränlainen, se kuuluu tonne ainakin ylemmälle tasolle ihan selvästi. Jotain niin kuin lähelle tämmöstä pitäisi löytää. On nyt vaikea. Tuo ei ole lähelläkään. Tuokkaa.
Puuttuuko tästä joku pala? Se on siis... Paloja on niin vähän, niin ihme, että näistä nyt ei satu silmään se. On erilainen. Se on ihan reilusti erilainen. Mitä ihmettä? Moikkas apukuski. Mikäs se tosta pitäisi tulla? Siis siitä pitäisi tulla tämmönen 3D Crystal Skull. Näitä myy vaan Heurekassa, niin tosiaan tämmönen tuli viime kesänä ostaa, nyt kokoilen tuon tosta. Nyt on, joo, ringlightia pikkusen vaihoin sijainti, että se on lähempänä suoraan eteen, eikä tuolta jostain vähän sivusta, niin se vaikuttaa aika paljon. Ottaisi kaikki nämä tämmöiset lähes samanlaiset vaikka vierekkäin tuohon. Se ei voi olla tuo, kun se väärään suuntaan. Tuo on hyvin lähellä. Se on tuosta. Ei, se on liian pitkälle menee, eli se pitää olla kapeampi. Reilusti kapeampi tuo ulottuvuus. Tuo menee liian pitkälle. Tuokaan ei käy. Ja tän näköisiä pitäisi löytää Ja tuo on sitten tuokka ei käy siihen, koska se on väärään suuntaan lähtee tuo kuluma. Eikä se muutenkaan olisi siihen asettunut. Puuttuuko tästä ihan oikeasti joku pala? Tuokka ei inahakka. Ja mä tiputtanut tälle jotain paloja, ei täällä pitää lattialle tippua, kun yksi minkä mä nostin ja ei tossa ole lattiallakaan. Tämmönen, mutta toiseen päin kaareutuva kuluma. Toki on liian iso, se tulee vasta myöhemmin. No, onpa nyt vaikka. Tuossa on liikaa. Tuntuu ihan eri muotoinen. No, onpa nyt, ei satu silmä. Toi ihan eri mallinen. Onko näistä joku olla sitten, että se onkin sitten. Nämä on ihan reilusti liian isoja, eli seuraavalle kerrokselle vasta. Toi pussinkaan ei jäänyt kyllä yhtään palasta. Onpa ne kumma. On noita rikoispaloja, mitkä on ihan erilaisia. On tietysti lasken nämä palat, että montako tässä on näitä. Mä nyt on niinku 10 menossa, niin tästä pitäisi olla 48.
En mä jaksa ehkä ruveta laskemaan, onko näitä oikein määrä. Ei ihan tämmönen. Tommonen, mutta toki on liian iso. Tästäkin vielä pienempi versio. Tästäkin vieläkin pienempi versio. Mitenkä nämä mukaan ei mene? Nämä ei mene kohdalla. Johan on kumma. Täällä nyt ei ole näitä tämmösiä. Tuo on reilusti paljon isompi. Sillä pitää olla tämmönen, mutta ei ihan tämmönen. Pitäisi olla ei ihan tämmönenkään, mutta melkein tämmönen. Eli tuo alaosa on pikkusen väärä, eli tämähän ei käy tähän millään ilveellä. Se oli iso. Paljon pienempi. No on nyt kumma, kun ei saatu silmään. Näitä on niin vähän näitä paloja lopulta. Miksi? Saa ehdottaa, jos tietää tuosta. Näkee tuosta pöydältä jostain näistä. Kaikki palat on kyllä näkyvissä, mutta tämmönen, mutta ei ihan tämmönen. Tää on vielä kaareutuu väärään suuntaan tuo ulkokulma tästä. Ja näissä on semmonen tuohon käy tuohon. Ei. Tuo on ihan reilusti väärän mallinen. On nyt kumma. Voinko tässä olla oikeasti tämmönen huono munkkikään, että pala numero 10 puuttuu? Voiko olla ihan tosissaan tällä? Tuossa on noita samantyylisiä. Tässä olla No, siinähän se oli. Katsoin vaan väärinpäin. Joo, nämä on ihan kivoja 3D-palapelit koota. Siihen tommonen ton näköinen, mikä tuossa kuvassa on. Nyt tommonen pitäisi tulla siitä. On tästä samasta sarjasta semmonen timantti olemassa. Eli 10 löytyi, sitten lopulta piti vähän pyöritellä 11. Se taitaa olla itse asiassa varmaan tossa. Noin. Se rupeaa olemaan hampaat jo tossa. Kaksitoista. Ikänäkö rupeaa tulemaan, kun joutuu katsoa hirveän läheltä. Tällainen toi on. Jo toi. Joo, siis tätä paperia vaan näitä, minkälaisia paloja siihen, mitä tätä haluaa ja vaatii, niin jos mä tuolla vähän kauempaa katson, niin ei saa selvää sitten enää itse omilla silmillä, että toi. Tässä on semmonen jännä lovi tossa.
tuokkaa. Varmaan tämä on pakko olla se. Toi on se numero 12. Minkäs väliin se tulisi tässä? Tonne noin. Tää tosiaan, tää hajoisi tää 3D-palapeli tästä ihan kasaan, niin siihen tulee sitten lopuksi vielä tämmönen kiva ruuvi, mikä tulee tuosta koko hösken läpi. Ruuvataan kiinni, niin sillä menee nämä kaikki palat kiinni sitten. Ikänäkö vaivaa, kun rupeaa 40 kriisi tulemaan, niin ehkä tuo silmät. Näitä saa Suomesta, tää on ostettu Heurekasta. Viime kesänä ostin Helsingistä tai Vantaalla, missä se on, Tikkurilassa. Varmaan löytyy, olisiko Heureka webbikaupastakin, ja onkaan näitä varmaan jossain verkkokaupassakin, en nyt ole välttämättä näitä vaan Heurekassa Suomessa, että kyllä nyt varmaan, jos jaksaisi vähän googlata, niin voisi vaikka tilatakin netistä. Mikäs tää tämmönen numero 13 on tommonen? Ei oo toi. No, tommonen kaareutuva, mutta väärään suuntaan, eli lähes tämmönen. Siis ei ihan tommonenkaan. Melkein. Väärään suuntaan. Tuossa on väärään suuntaan tuo kakkosnatunen. Liian pitkä mun mielestä. Onpas vaikeinen. Ei ole noista mikään. Tosta toikaa. Ei voi olla tuokaan. Tuommoinen, mutta vähän toiseen suuntaan pitää olla. Voiko se olla mukaan tämä? On tuossa kuvassa vaan niin epätarkkuutta. Melkein tämmönen, mutta on liikaa voiko se olla tämän mukaista? Sitä koittaa tänne jumpata, mutta mä vähän epäilen, että se ei mene paikolle. Joo, se ei käy tohon toi. Elikkä väärä pala. Kyllä on niin sokea. Kyllä nyt tässä ei niinku erota. Toki on niinku... Vois koittaa, käykö se sitten?
Epäilen, että ei käy, koska tässä on väärään suuntaan toi. Se voi olla tuokkaan. On nyt kumma. On nyt kumma. Onko se tuo? No niin, nyt löytyy. Näyttää niin samanlaiselta mitä tuossa kuvassa. Ja sehän kävi paikalleen. Aha, multa lähti joku osa irti. No just. Mikähän se mahtoi olla? Mikä tipahti? tästä lähti. Hemmettiä tapahtui. Minne se tipahti? Häh? Siis ei ole todellista. Tipahti tästä perhana tosta toi. Se nyt on tuokka. Mikä se näistä on? Tää kolahti irti. Tipahti tästä puslesta tämä irti. Mitä hemmettiä tapahtui? Muista liimat. Ei tässä saa liimata. Joo, tää on oma elämä. Indiana Jones kyllä. Vaikeustaso mainittu. Niin, onko tässä Suitable for Age 14 plus. Kokeeko tässä mitään? Ei tässä nyt suoraan. 48 palaa. Kai se on varmaan sitä enempi, miten paljon on paloja, niin sitä vaikeampia. Mutta siis tipahti tästä. Tipahti tosiaan tästä nyt tähän pöydälle yksi pala, mutta mikä hemmetti se näistä nyt oli. Voi olla todellista. Uusiksi meni. Joku näistä. Eikö se nyt ole tuo? Ei ole tuo. No niin. Tässä taas tehdään vähän uusiksi säätämistä. Oliko se tuo sitten? Niin se voi olla tuo, kun tuo väärän muoto. Onpa nyt ärsyttävää. Siis mielestäni siitä lähti irti tuo. Tämä oli tämä. Etittiin tuossa pitkään. Semmoinen pitkä pitkulainen. Oliko se tämä? No niin, löytyyhän se palaselta, mikä siitä irtos. Niin me oltiin, oliko se pala 13, mitä minä etsiskelin? Eikö se ollut? Oli. Eli pala 14 sitten seuraava. Joo, ei mitään. Lurilla saa olla. Tosiaan tää ei liimata mitenkään, vaan tähän tulee ruuvi tuohon keskelle sitten, niin se lukitsee nämä kaikki palat toisissa. Ja toista. Sitten pitäisi olla tommonen hammasjuttu. Koska se tämä on. No niin, nyt sillä on hampaat. Hampaat on tossa jo. Ei saa tiputella tuota kalloa. No niin, nyt sitten pitäisi olla taas tommonen
kulmapalaa. Viisto, missä väärään suuntaan. Väärään suuntaan. No, onpas nyt taas vaikeeta. Se on pakko olla tämä. Menisköhän se paikolleen? Onko tämmönen, mutta sitten pitää olla pikkusen pienempi. Melkein sama, mutta ei ihan. Näin päin, mutta himpun verran pienempi. Eli se tossa. Olisiko se tämä? Ei se käy. Ei taaskaan satu kyllä silmään. On kyllä niin samanmuotoisia. Tuokka ei sovellu vaikka miten pyörittelis. Tuokka ei sovi siihen kuvaukseen. Tämä soveltus, mutta kun se ei se ei käynyt kyllä tänne, vai käykö se sitten kuitenkin, mutta kun nämä vähän paljon, se on just käy, mutta ei käy. Ei oo toise. Se tuosta. Ei se voi olla tämäkään. Ja tässä nyt varmaan pari tuntia tuhraantuu ehkä tää rakentelu, että vastaan kääntää tietysti nopeutuu loppuun kahden, kun rupeaa olemaan paloja vähempi. Palaa 16. Pala 16 kuulutettu. Se on väärinpäin noin. Se on väärinpäin. Vielä enempi väärinpäin. No on nyt vaikea löytää yhtä hassua palautusta. Ei ole noistakaan mikään. Tämä se on pakko olla, kun se näyttää niin semmoiselta niinku tossa, mutta tuo lovi on liian iso tossa. Tossa tuo väli. Tämmönen, mutta vähän pienemmällä kulumalla.
Se ei mene siihen. Se on liian iso. Olisiko se tuosta? Ja se on voinut tuohon kuvaan niinku... Ei se voi olla tämäkään. Voidaan sitä koittaa, mutta minä en vähän kyllä epäilen, että se ei siihen mene. Ei se mene siihen, koska se on liian pitkä. Muutenhan se kävisi. Ei. Ja tämän tyylinen, mutta ties tuo. Se on liian pitkä. Tässä on siis paljon kiikkerämpi kulma. Se toi. Ei voi olla. Tämmönen, mutta miten se mukaan tuo kuva valehtelee noin paljon tossa, koska tää nyt sitten taas semmonen, että osata pyöritellä oikein päin tämä. Sen väittää, että se olisi niinku toiseen suuntaan. Ei näin, mutta toiseen suuntaan kaareva. Samantyylinen kuvio. Toi on ihan liikaa. Tuossa olisi niinku hyvin lähellä oleva semmoinen pala, mutta tämä on tästä versio 2 kertaa pienempi. Toi. Onko se tossa? Löysinkö mä palan? Käykö se tänne? Tai mihin kohtaan se pitäisi olla? Että kyllähän nyt oletettavasti että pitäisi olla tohon puuttuva pala, mutta ei se ollut tämäkään. Tästä vielä pienempi versio. Tämmönen pala, mutta pienempi. Missä on kaikki gulumat? No ei kai se nyt voi olla tuosta, että se niinku näkyisi Ei. Tämä se on pakko olla. Löysinkö? Häh? Ei se tämäkään käy tähän. Tämäkin on niinku lähes. Melkein. Kun ei ihan. Niin, tämmönen pala, mutta vielä himpun verran erilainen.
Eli tämmönen, mutta tuo yläosa on pikkasenkin paljonkin erilainen pitäisi olla, mutta mitä ihmettä, miten se voi olla? En nyt ymmärrä, koska se ei näytä yhtään kyllä tuolta kuvalta. Tämä pala näyttää kuvan suhteen oikealta, mutta tämä ei käy tähän. Ihmeessä se on haluttu. Miten ihmiset voi tunkea tähän? Mitenkä pyörittelisi tätä, niin nämä palat ei täsmä yhtään. Ei oo toi. Voisi olla tämä. Ei se tämäkään käy tähän. Ei mene. No. Onpas niin vaikea. Toikka. Tän tyylinen tai tän tyylinen, mutta ei kumpikaan näistä. Ei voi olla tuo. On ihan eri mallinen. Toki on aivan erilainen. Miten tää voi olla näin vaikea? Löytää yhtä hassua palaa tästä. Näistä tuo pienin, niin tää on se pienin, mutta mitenkä päin tää pitäisi tähän änketä? Ei mene. Nyt on niin tässä on noin päin tuo. Eli tuo on niin lähes, mutta tämäkään ei ole se pala, mitä tuohon nyt haluttaisiin. Onpa ihan oikeasti vaikea nyt löytää. Toikaan ei kelpaa. Tossa olisi yksi kandidaatti, mutta tämäkään ei mene ilveelläkään, tuohon se on just väärinpäin. Mutta toista pitäisi.
Onko se tämä? Onko? Tuskin. Siis tämäkin näyttää semmoiselta palolta, mikä voisi olla tohon se. Mutta se ei ole. Tuokki on lähellä, mutta tuo on väärinpäin. Puilee käestä. No. Onko täällä mukaan tippunut jonnekin lattialle vielä joku pala? Ei täällä ole kyllä. Tässä pitäisi olla kaikki. Ei tuokaan kelepattu. Tämäkin niinku olisi semmoinen pala, mikä pitäisi käydä, mutta kun se ei mene tuohon. Ihan väärän mallinen. Tämmönen, mutta mitä ihmettä tässä oikein tää palapelirakentaja ajatteli? Siis. Jos on kaikki muut semmoista, mitkä ei ole pyöreitä, niin vaan pyöreät palat. Se on oltava joku näistä. Mutta mitkä näistä? Siinä löytyisi. Toi. Mitenkä se mukaan? Häh? Siis mitä hemmettiä? Mulla ei ole niinku palaa sitten laittamatta tuohon. Noi, nyt sitten tämä yksi. Hyppäsinkö mä jonkun vala yli sitten? Ilmeisesti mä tein sitten silleen jotenkin, koska toi kävi tohon, mutta niinku loogisesti pitäisi nyt sitten etsiä sitä palasta, joka voisi käydä ilmeisesti tälle puolelle. Eikä tuokaan. Tavallaan mä nyt jumitan tuohon samaan kohtaan, että täällä pitäisi olla nyt sitten semmonen toinen kaareva palaa pakko olla. Tämä tietysti varmaan hämmentää vielä lisää, jos mä nyt lähden oikomaan. Vai ojonko mä jossain jonkun? Koska mikä oli toi 15 palaa? Nyt meni vähän sekaisin tästä. Mikä ne nyt haluaa tähän seuraavaksi? Tuossa tämä, mikä mä nyt laitoin tähän paikalleen, niin
Tämä itse asiassa ei näyttänyt yhtään tuolta palalta, mikä tänne halusi tänne laitettavan seuraavaksi. Toikin on väärinpäin. Ei käy. Tavallaan tämä niin kuin voisi olla, mutta kun se ei käy tohon. Ei oo toi pala. Oliko tämä nyt sitten niinku se... Niin, tämä oli numero 15. Mitenkä minä sen hyppäsin yli sitten? Eli numero 15 on tuohon laitettu, eli tuo 16 on se, mitä pitäisi seuraavaksi etsiä. Mihin kohtaan ja mitenkä päin se tulee, niin on toinen juttu. Pakko olla tänne alalaitaan. Ei tohon käy. Vaikea. Mikäs toi on? Tervetuloa chattiin myös. Rakas 99. Tää on tämmönen 3D-busle. Ja näitä on ostettu viime kesänä Heurakasta. Mulla on tästä samasta sarjasta semmonen timantti juttu, tämmönen 3D-puzzle kanssa. Nyt on sitten tämmönen Crystal Skull. Eli 3D-palapeli. Eli tässä löytää tuommoista numero 16 tuommoista palasta. Tommonen, mikä on sormen kohdalla, nyt tommonen pala pitäisi saada änkytettyä tähän. Eli 15 palaa on jo kiinni tässä. Onko se tämä? Voisi olla tämä, mutta kun se ei sitten mistä soveltunut tähän. Se kävi siihen nyt. Se oli oikein, eli 16 löydetty, 17. Aha. Sitten se on tommonen välille tuleva. Kummalle puolelle se tuleekaan tuosta itse asiassa. Se on joku näistä. Voisi olla tämä, minkä mä löysin, mutta minkä kohtaan se tulee ja mitenkä päin, niin on toinen juttu. Pitää kolmiulotteisesti ajatella, että miten päin tämä pyörittelee tähän. Tommonen ja tommonen, mutta se ei ole tämä, mutta melkein. Tämmönen, mutta toisenlainen. Se voisi olla ehkä tämä. Kiiltää kivasti noin ringlightin valot, niin sitten ei saa ihan selvää tosta. Se meni sinne, eli se löytyi. 18.
Sitten se on tommonen tommonen, mutta ei välttämättä tämä. Varmaan ehkä menee tuohon tai olla menemättä, ei oo toi sitten varmaan. Miksi ne on tehnyt niin samanlaisia näistä? Toikaa. Ei oo tuokaan. Toi se voisi ollakin. No, saattaa olla se pala. Tässä menisikö se tohon? Menihän se siihen. No niin, sitten 19. Siinä pitää olla semmonen jännä muoto. Se on varmaan tämä oltava. Mutta mihinkä kohtaan se tulee tällä? Varmaan tulee tohon. Sille löytyi paikka. 20 on periaatteessa samanlainen, jos vaan toiseen suuntaan. Ei toi. Se toi. Näyttää samalta. Se meni siihen. Näyttää jo tämmöiseltä. Se on ontto sisältä. Kaksi ykkönen. Pitäisi olla ei ihan tämmönenkään. Kulmapala, mutta siinä pitäisi olla 2. Ei oo toi. Toika. Onpas nyt kumma. Miksi ei löydy? Tuokaan. Vähän niin kuin tämä, mutta ei ihan. Tämmönen, mutta alapuolella ei pitäisi välttämättä olla.
Voiko tuo olla totta? Käykö tämä tähän sitten kuitenkin? Eikä. Se on liian pitkä. Se pitäisi olla tämmönen, mutta pienempää versiota tästä. Onko se olla tämä? Ei. Tuo on liian pieni taas sitten. Tuo on liian lyhyt. Sitten tuossa vielä on hämää nyt, että tuolla alapuolella pitäisi olla kans toi natunen. Mäkään ei käy tähän. Ei. Ei käy tuokaan. Joku näistä tämän tyyppisistä. Missä on semmonen vielä, missä olisi 2 tasossa tämä natunen? No niin, nyt se hajos. Seivattu tuohon. Noin. Käykö tämäkään? Ei käy, se on siis liian pitkä. Tässä on sitten lyhyempi versio, tuo olisi lyhyempi versio. Mutta sitten se on taas toisessa suunnassa liian lyhyt, eli tämmönen, mutta pitää olla pitempi. Tuon pitäisi olla pitempi. Tätäkin mä muistaakseni jo mallannut tähän, niin tämäkään ei käy. Tämä on liian lyhyt tastusta. Tämäkään ei näytä yhtään siltä, miltä se pitäisi näyttää. Tämä tai tämä, mutta mikä niistä ei käy, missä sitten se 4. vaihtoehto on, joka on samannäköinen. Kaikissa on omat ongelmansa, että se ulottuvuus loppuu kesken. Se pitäisi olla pitempi. Noin. Eli se pitäisi olla tuossa suunnassa ulottuvampi. Tämä on varmaan numero 22, mutta kun mä tarvisin nyt 21. Se on seuraava pala, tuo on ehkä se seuraava, mutta sitä edellinen pitäisi saada löydetty. Ei voi olla tuo. Eikä ne on saanut käänneltyä enää tälleen, että ei voi olla tuokka.
arvailin, että tuskinpa se tämäkään on. Tuossa kuvassa oli nyt pakko olla joku bugi, koska tämä, minkä mä löysin, niin ei tämä näytä ollenkaan tuolta. Ei ollenkaan. Hämäykseksi laitettu joku lisäviivat tonne. Se löytyi siihen nyt 2.2. Pitäisi olla tämä. Mihin kohtaan se mukaan tulee? Näin päin. Ei käy. Ei se ollutkaan tämä. Olisiko tossa sitten? Toi olla pakko olla toi. Se kävi sinne. 2.2 löydetty. 2.3. Pakko olla tämä. Se ei halua mennä siihen. Haluus se mennä siihen? Se oli, mikä numero mä sanon? 2.3. 2.4. Tuo näyttää siltä. Varmaan tenkin tälle puolelle. Kyllä. Meni paikalleen. Kaksi 5. Tuo pitäisi olla aika helppo löytää tästä. Olisiko se tuossa? Sille mä nyt varmaan voisin väittää tietäväni paikan. Noin, nyt sillä kristalliskallilla rupeaa olemaan jo vähän nenääkin. Kaksi 6. Nyt taas tommonen mutkapala. Se on oltava tämä. Se meni paikalleen. Varovasti, vaikka saa levahtaa tuo. Sitten ollaan 2.7. No niin, se on ihan suoraan tuossa. Se meni ihan nätisti siihen. On vähän löysä vielä se. Kyllä asettuu paikalleen ja sitten kun laitetaan lisää. 2.8. Pakko olla tämä. Mihin kohtaan halutaan toi. Se meni siihen. 2.9. Okei, sitten se on tommonen.
Toi on se pakko olla. Se meni siihen 30. Tämä mukaan. Eikö? Onko täällä samanlaisia? Pakko olla tämä. Me nenää lisää. Noin, nyt sillä on nenä. Kolme yksi. Ei tommosia noita. Tämä tohon nyt menee. 3-2. Tohon suuntaan oleva tuo. Ei voi olla kumpikaan näistä. Vai onko? Näitä ei ole kuin 2. Minä väärinpäin näitä. On se tämä. Se kolahti paikalleen. 3-3. Pakko olla tämä. Ei tällä montaa vaihtoehtoa enää ole. Ei se välttämättä olekaan sitten se. Näyttää niin semmoiselta niin kuin pitäisikin, mutta ei se ollut. Se tuo. Ei se voi olla tämä. Pakko se olla tämä. Mutta, ei se. Vai kuuluuko se tähän? Hemmetti. Siis ei nyt voi olla Eikö multa sitten tuo toinen puoli laittaa, mutta mä katsoin varmaan sitten väärinpäin näitä paloja, koska täällä on yksi pala, mikä kuuluu tohon. Toi kuuluu tohon. Miten mä oon hypännyt jonkun palan yli, vaikka on mielestäni kyllä kattonut kaikki oikein. Nyt ollaan 3-3. Ei tältä välistä mukaan voinut jäädä, vaikka mä oon numerojärjestyksessä näitä yrittänyt. Sitten tässä tommonen sisään. 3-4.
Mä nyt on 36. Mitä ihmettä nyt tapahtuu? Laitoin tänne tämän kolmekutonen. Ei voi olla tuo. Mitä ihmettä taas tapahtuu tässä? Siis, tavallaan siis tuo 36 on, mutta missä 35? Kyllä tämä tähän johonkin. Väliin pitäisi kans sitten tulla vielä. Toi tulee tohon. Eikä tule. Häh? Tuoko? Toi tulee tohon ihan selvästi. Mutta nyt sitten melkein ilman ohjeitakin tässä voidaan yhden kerroksen rakentaa ehkä. Joo, täällä on tapahtunut edistymistä. Siinä vähän aikaa vähän jumitettiin tuossa muutamassa kerroksessa aika pitkäänkin vähän hakkamista seinään, mutta on tuossa jotta vähän muovia tämmöstä rapsellaan pois tuosta terävä kulumalli. Mä ihmettelen tätä, että on pakko jotenkin nämä palat käyvät tähän. Mä käyn tähän, mutta ennen sitten pitäisi. What? Ihan oikeesti. Tähän palat loppuu kesken. Mutta miten tähän väliin saa semmoisen. Nyt en ymmärrä. Siis tämähän kävisi tähän, mutta tältä välistä puuttuu jotain. Siis näitä paloja on niin vähän, niin nyt rupeaa niinku hämmentää ihan kunnolla. Jos mä tämän laitan tähän, niin tämä kuuluu tähän kyllä. Mutta tästä välistä puuttuu kerroksia. Tosta välistä. Niin mitä? Mikä pala siihen käy? Mä nyt melkein ihan ilman ohjeita voi tietysti ihan kokeilemullakin mennä, mutta eihän täällä ole semmosia paloja enää, mitkä tähän kävisi. Siis tää ihmettää oikeesti. Tää on joku ylemmän kerroksen pala. Tossa. Tuo kuuluu tohon. Mitenkin mä tämmösen skippasin? Se olisi ollut toi. En ymmärrä jotakin niinku, mä tein jotakin joka toisen aina perseellä puhun kivet. Toi tulee tohon. Nyt sitten toi varmaan tulisi tohon. Noin, nyt rupee kallo näyttää kallolta. Siinä on jo noin silmäkuopakki. Purkuhommiin joo, välillä pitää vähän palata taaksepäin jostain kumman syystä. Vai onko tämä ihan tarkoituksella laittu hämmentämään, että ne ei noin numerojärjestykset ihan pädekkä itse asiassa. Nuo palat, mitkä ne tuossa on kerrattu, niin ei ole näin yksinkertainen, että just follow the order of the puzzle pieces shapes. Ja sitten tää, että it would be very interesting, challenging
find a mind if it's randomly fixed randomly, eli koottu ihan randomisti. Pitäisi olla ja laitoin tuon yhden palan tuosta. Tästä puuttuu toi. Tämän niin kuin nyt oli ohittanut jotenkin kummasti. Miten tää voi niin kuin rakentaa tuossa järjestyksessä? Koska okei, nyt on niin kuin 3.9 asti pitäisi olla kaikki. Pitäisi olla, mutta kun eihän tämäkään pala nyt näytä yhtään siltä, mitä 40 ja 3.9 näyttää ihan samalta. Mitä hemmettiä ihan oikeesti? What? Tämä on pakko olla tähän johonkin kuitenkin käyvä. Näin loogisesti pääteltynä. Ei käy. Tämä kuuluu yhden kerroksen ylemmäs. Nyt kyllä hämmentää kummasti tämä. Tähän mukaan tähän tulee. What? Siis puuttuuko multa ihan oikeasti paljon? Miten kun tässä on 2, 4, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. No onhan näitä nyt sen verran, mutta mä en näytä yhtään näiltä paloilta, mitä tää pitäisi olla. Tämä pala näyttäisi periaatteessa ehkä siltä 40 nyt sitten oikeasti pääteltynä, mutta 4.1. Onko se toi? Kai se on. Ehkä liikaa paniikkoin. Ehkä täällä onkin kaikki palat. 4.2. Sille löytyi paikka. 4.3. Pakko olla tämä. Jos tommonen pala. Kumpi näistä on kumpi nyt sitten? En tiedä. Tämä on oltava nyt 4.4. Mihin kohtaan? Tää kiiltää niin kivasti näissä valoissa nyt, että ei saa selvää. Menee tohon. Tämä menee tohon. Eikäpäin tää halutaan tähän. Se meni siihen ja sitten laittaa ruuvit löysälle. Noin, siellä on ruvi kiinni ja tämä koko homma pysyy kasassa, paitsi tältä voi päälläkin lähteä irti. Valmis. Semmonen kiva
sisustuselementti. Ei ole lattialla osia enää. Kaikki on tässä nyt paikalla. Tämmönen tuli tehty ja tän tosiaan Heurakasta ostin viime kesänä 17,90 maksoi. Varmaan jostain verkkokaupoistakin löytyy näitä 3D-pusleja. Mulla on tosiaan semmonen timantti ennestään. En tiedä, onko näissä vaikeustasoja sen kummemmin, mutta se on valmis. Semmonen. Vaan tuon purkaa ja rakentaa sitten randomisti uusiksi, jos haluaa. Eli ensimmäinen vinkki tällä, että do not lose any of the puzzle pieces. Ja sitten tosiaan tuo, että insert center ball and use key to turn right to lock up the puzzle pieces tightly. Ja sitten tuo, että tämä 48 viimeinen pala oli siihen vaan päälle. Kameraa lähemmäksi. Tommonen kristallikallo. Ton näköinen tuli sitä. Voi laittaa sitten pölentymään ainakin hyllyn nurkalla.